Morjens vaan kaikille, jotka on taas uuden videon pariin eksynyt. Tällä kertaa olisi luvassa GoPro-video kukon koivusta. Vlogien suhteen on ollut nyt hiljaisempaa, mutta kiireet näyttäisi pikkuhiljaa hellittävän, joten sen jälkeen varmasti tulee taas tiuhempaa tahtia vlogi ulos. Oli ihan sikahauska kellottaa pitkästä aikaa ja ajattelin ottaa teille nyt videon siitä. Nauttikaa! Yeah.
Thank you.